Jos tässä on jotain negatiivista, että susta juorutaan, puhutaan pahoja asioita, se on se ihmisten varjomina, ne ärsyyntyy siitä sun tekemisestä tai siitä sun ilosta ja onnesta, koska se härkkii niiden omaa sitä pimeyttä. Niiden sielu näkee sussa jotain, mitä on niissä itsessäänkin, mutta ne ei osaa ehkä tutkia itteensä tai eheyttää itteensä niin, että ne löytäisi sen potentiaalin itsestään. Sen takia toisen menestys ärsyttää. Ja mulle tulee niin kuin läpi, että sohvalla istuu niitä huutelijoita, jotka puhuu negatiivisia asioita, mutta ne ei niin kuin ymmärrä sitä, että ihmiset, jotka oikeasti tekee elämässään niitä muutoksia, niin ne tekee jotain. Ei ne istu sohvalla niin kuin huutelemassa negatiivisia asioita toisille. Ja tämmöiset jutut, että puhutaan ja juorutaan toisesta pahaa, niin se tulee takaisin sitten tavalla tai toisella. Mutta se kertoo myös siitä, että sä teet jotain oikein. Sä oot joku, susta puhutaan. Jos sä olisit nobody, ei susta kukaan puhuisi, joten ota se kohteliaisuutena.